Morjes ja tervetuloa mun elämään 3 viikkoa ennen kisoja, tai no vähän alle ehkä, mitä nyt laskeskelin, että vähän päälle 2,5 viikkoa teknisesti. Tänään on 20. päivä, eli meikäläisen synttärit. Ja tänään on sen takia myöskin intervalli kautta korkea hiilaripäivä, että saa syödä vähän mukavammin sitten. Et aletaan tästä kokkailemaan aamupalaa ja sitten kans lounas prepataan tässä samalla ja jes. Elikkäs aamupala ei mitään kovin ihmeellistä. Mä yleensä tykkään juoda aamulla litran vettä. Ja yleensä medium päivillä mulla on kananmunaa ja valkuaista. Nyt kun on korkea hiilaripäivä, niin mä pistän kaurahiutaleet, kananmunaa ja valkuaista, että saa vähän niinku tämmöstä täyttöämpää. Ei mikään ehkä nätein annos, mutta ei on semmonen ok. Vaatii ehkä itse asiassa vähän suolaa. Noniin, jes. Suolan määrä mulla on kans lisääntynyt tässä dieetin aikana, eli kun mä juon nykyään paljon enemmän nestettä, mitä mä juon normaalisti, niin vähän niinku pakko myös samalla saada suolan määrää ylös. Ensimmäinen annos päivällä, niin kaurahiutaleita, 1 desi, 200 grammaa valkuaisia 100 grammaa valkuaisia ja sitten 1 kananmuna sekoitettuna mukaan, niin suolankaa menee aika hyvin. Sitten mulla on vielä tuolla tulossa airfryer ranskalaiset, niitä on semmonen 400 grammaa raakapainona perunaa ja sitten 200 grammaa kanaa. Ja sitten siihen voi lisää jotain tyyliä. Ja mulla on semmonen poppamiehen vähän sokerinen barbecue-soosi, mitä mä voin inasen pistää siihen, kun siinä ei paljon. Niitä on niin paljon hiilaria mukaan. Mausteet on kyllä aika tärkeä, kun tekee ruokaa dietillä. Koska tässä vaiheessa sä haluat kyllä nauttia siitä ruuasta. Sä et halua, että se on pahaa. Tämä on ehkä sille yleensäkin. Kun ideana on se, että sä pystyt syömään kuitenkin ruokaa ja haluat pitää se, että se ruokailu on niin iloinen asia dietilläkin. Tai bulkilla, sama asia. Että vaikka se on vaikea ehkä uskoa, niin tääkin on siis hyvää. Mutta joo. Mä vedän tän loppuun tästä, sit preppaillaan ruuat ja aletaan lähteen töihin. Eli mä oon siis opettajana tuolla koululla tai semmoinen resurssiopettajana. Ja sitten, mitäs mulla nyt tänään on 9-3, sit sen jälkeen salille ja katsellaan mihin päivä vie. No niin, nyt ollaan matkalla töihin ja monet on kysynyt multa sitä, että millaista se oikeasti se kisadieetti on, että onko se niin vaikeet mitä kaikki uhoo. Ja tämmöstä, niin se riippuu pääasiassa sun vähän niinku persoonallisuudesta. Eli kuin valmis sä oot seuraamaan asioita ja tekee samaa juttua joka päivä. Vähän niinku riippumatonta siitä, että mitä menoja sulla on. Niin sitä rasvanpolttoa ei niinku kiinnosta se, että jos, no munkin tapauksessa jos mulla on valtuusto, niin ei sitä kiinnosta, että sä joudut istumaan töissä tai muuta, vaan se vaan pitää saada aikaan jollain tavalla ja tällaista. Eli joo, voi olla monelle tosi vaikea, mutta tähän asti se ei ole ollut vielä niin vaikea, mutta mä oon huomannut kyllä, että se tässä nyt 3 viimeisen viikon aikana on alkanut lähteä niinku siihen vaikeampaan suuntaan. Eli himot on noussut huomattavasti paljon enemmän, niinku, että haluu karkkia, suklaata, sipsiä, yömässä
Et sen niinku määrä on noussut, että mä ajattelen sitä huomattavasti enemmän. Tai yleisestikin ajattelen ruokaa enemmän ja milloin seuraavan kerran saa ruokaa ja tämmöstä. Nämä on tietenkin helppoja päiviä, nämä milloin saa hiilaria syödä ja muuta. Mut sit lepopäivät ja reenipäivät, niin niissä voi olla välillä tosi ankeeta. Niin sen takia mä oon vaan yrittänyt panostaa nyt ruoan volyymiin, eli määrään. Silleen, että saa salaattia paljon ja muuta tämmöset saa syödä oikeesti. Ja yrittänyt just syödä pidempään. Vähän niinku ettei hotki sitä ruokaa heti, koska se on vähän semmonen paha tapa, mikä mulla on jäänyt välillä bulkilta, että syön ja mä oon normaalisti aika nopea syömään. Niin sit se, että kannattaako se sit dietillä, niin ei oikeastaan. Et kun dietillä se idea on se, että se ruoka pysyy siellä niinku mahdollisimman pitkään, tai niinku sun nälkä on pois niin pitkään kuin mahdollista aina. Että sä pystyt tavallaan venyttämään sen päivän mittaan ne ateriat, ettei sun tarvii niinku... Tai no, kun se niinku syy miksi nälkää pidetään pois on se, että kun jos sä oot nälissä ja sä oot tullut pidemmän aikaan tavallaan nälässä, niin sä helpommin huijaat sun dietillä. Että sä syöt sen suklaa helpommin sit siinä, kun sulla on nälkä. Mut sit taas jos sä saat pidettyä sun nälän pois, niin eihän sulla sit mitään hätää, eihän sulla syytä syödä mitään, kun sä et se halua. Et semmonen tietynlainen kylläisyys on tärkeä. Mä esimerkiksi aamupaloille tykkään ottaa enemmän proteiinia ja rasvaa, koska ne mun mielestä se energian piikki ja se niinku kylläisyys tuntuu niinku paljon paremmalta silleen, kun verrattuna jos mä söisin jotain hiilaria pelkästään. Lounaalla mä otan ekan niinku tämmösen pienen hiilarimäärän. Sit sen jälkeen joku pieni välipala ennen salia mä tykkään sinne säästellä, koska mä oon huomannut sen, että verrattuna bulkkiin, niin se hiilarin energia jotenkin samalla tavalla haluu vaan niinku siirtyä tonne saliin. Silleen, että tuntuu, että ne ei niinku tehoa samalla tavalla, kun ennen voi pystyä ottaa jonkun yhden protskupatokan, jossa oli jonkun verran hiilaria ja tämmöstä, ja sit se niinku riitti reeniin. Mut nyt kun sitä hiilaria ei ole normaalisti, niin jotenkin tuntuu, että se vähän niinku lussahtaa aina. Ei se niinku tee samaa vaikutusta enää. Et mäkin on nyt alle 80-kiloinen, jota mä oon ollut viimeksi ennen lukioa tyyliin. Niin keholle ei vaan riitä enää se, että saat syödä vähän enemmän hiilaria. Ei nyt kannattaisi alkaa vetää mitään huijausta tai tämmöstä niinku yrittää saada lisää hiilaria tai rifiidejä tai tämmösiä. Et ne säästetään sit sinne vikalle viikolle. Mut jos mä lähtisin nyt niinku vertaan kisadieettiin normidieettiin, niin älkää vetäkö kisadiettiin, jos teillä ei ole niinku kisoja. Et ei siinä ole mitään järkeä. Kun siinä on niin paljon parempia ja niinku pysyvämpiä tapoja muuttaa sitä. Se, että te voitte pitää cheattejä, teillä on pidempi aikaväli tehdä se teidän dieettimuutos verrattuna mitä tai meikäläisille. Et kun viime syksynä dieetti ja siitä on nyt sit jotain 20 viikkoa jotain päällä, niin ei se oikein kannattavaa miettiä tuolle deadlineissa. Varsinkin jos tykkäätte niin kun pitää välillä cheattipäiviä, niin normidieetti antaa semmosia anteeksi. Mutta kisadieetti ei oikein. Eli viimeisin mun cheatti oli, tai tämmönen refeedi, oli tossa kuukausi sitten, oisko ollut melkein. Silloin mä söin yhden sushi-annoksen. Sitä ennen siis semmonen oikea vapaa-annos oli jouluna mulla viimeksi. Et mä sain jouluaattona syödä niin paljon kuin lähti tavallaan, joka oli kyllä aika jees. Mut ei se ehkä niin semmoista mukavaa oo sit, kun alkaa miettiä pidemmällä aikavälillä sitä, että se 90% ajasta kuitenkin syödään aika samaa puhtaasti. Vähitellen vähennetään sieltä, kardio lisääntyy, muuta. Mutta mä oon silti nauttinut tästä tietyllä tavalla. Tästä että näkee oikeesti mitä sä oot tehnyt. Et kun mäkin vedin sen bulkin aika silloin ääripäähän, niin nyt on mukava nähdä tavallaan sen työn tulos. Joka on aika se on hieno nähdä tavallaan peilissä, kun se vähitellen muotoutuu, tiedäks. Se sun oma tekevä veistos. Niin sit kun se alkaa muotoutua, niin sitä tunnetta ei ole vaan parempaa. Sä näet sen joka päivä.
joo, välillä se näyttää paremmalta, välillä huonommalta, mutta sit niinku sä tiedät, että se lavalla tulee olemaan paras mahdollinen versio susta tietyllä tavalla. Niin se on jotenkin niinku se, mitä mä nyt odotan, että mä haluan nähdä, mitä mä saan aikaan, tai mitä mä oon saanut aikaan tässä nyt niinku 5 vuoden reenillä. No, mut se niistä löpinöistä. Mä menen nyt tässä töihin, ja me nähdään sitten töiden jälkeen. No niin, nyt olisi sitten työpäivä kasassa, ja seuraavaksi olisikin sitten luvassa vähän gymille menoa. Eli tänään on siis selkäpäivä, joka tarkoittaa sitä, että tänään vedetään sikkaan siihen, saadaan aika hyvä pumppi aikaa. Selkäpäivä on nyt tästä mun uudesta ohjelmasta niin kuin yksi mukavimpia tehdä mun mielestä. Muina päivinä mulla on niin paljon noita ihmeen kaikkia tämmösiä jalkaliikkeitä ja muuta, kun mun reenien siis pitää nykyään olla aika tämmösiä kokonaisvaltaisia, että saadaan mahdollisimman kova kalorien poltto ylmäs. Niin sit se vaatii valitettavasti sitä, että pitää vetää välillä vähän silleen koko kroppaa läpi, vähän niinku joka reenissä. Et niinku, ehkä helpompi tapa miettiä on sitä, että älä mieti mun reeniä ehkä välttämättä niinkään lihasreeninä enää, että se on ehkä helpompi tapa ymmärtää, se on niinku kuntopiiri tavallaan. Et nopeeseen tahtiin monia liikkeitä ja tämmöstä niinku yleistä kovaa tämmöstä niinku nopea temposta. Niin, se on ehkä se paras tapa kuvailla sitä, että nopeeta, ei failureen silti, vaan enemmän tämmöstä, että yritetään saada lihaksiin vähän niinku sitä rasitetta, että ne ei kuidu kuitenkaan pois, mutta silti yritetään niinku pitää kalorien poltto mahdollisimman kovana. Tänään on siis pre-workouttina Gorilla Moden Pina Colada. Siitä on tullut yksi mun kyllä lemppareista. Ai. Dietillä kyllä huomaan se, että kun paino menee alas, niin kofeiinikulutus menee mulle ylös. Vähän sit kun pääsee tästä dietistä pois, niin aion kyllä vähentää kofeiinin kulutusta. Meinaa alkaa olemaan ehkä vähän epätervettä. Tosin syynä miksi mä otan näitä ei ole se, että mä nukun huonosti, vaan kyse on just enemmän siitä, että on ongelmia, kun ei ole ravintoa, niin sit se levonkin se vaikutus vähenee tietyllä tasolla. No mulla on tämmönen aika funktionaalinen kofeiinin käyttö, eli mä en käytä kofeiinia, ellei mä saa sille, ellei mä pysty tavallaan nimeämään sille tavallaan sitä jotain tarkoitusta. Eli esimerkiksi koulussa mä juon kahvia, jos mua väsyttää, että mä pystyn ohjaamaan ja tekemään mun duunin paremmin. Nyt salia ennen sen takia, että mulla on jotain energiaa tehdä reeni, kun mua nyt normaalisti väsyttäisi. Tai aika pitkälti se on niinku työpäivä ja sali, milloin mä otan kofeiinit. Reenit on ollut semmosia niinku, ne on ehkä vähän niinku ei yhtä hauskoja mitä ennen. Et se mitä näkyy peilissä, joo, se on ihan hienoa ja tälleen, mut sit kun sä et pääse oikein silleen niinku, ei se oo semmoista niinku ns. Normipumppailua mitä mulla nyt on, vaan se on tämmöstä intervallimeininkiä enemmän tai tämmöstä, ei intervallia ehkä tapa kuvasta, vaan enemmän tämmöstä kuntopiirijumppailua, niin ei se tavallaan oo yhtä mielenkiintoista mulle, kun mä tykkään aina työntää itseäni niin ihan loppuun asti ja muuta tämmöistä, mutta sit dietillä se ei oikein ole järkevää. Mutta mä luotan mun valmentajaa ja se on saanut mut näin pitkälle. En oo siis kyseenalaistamassa hänen metodejaan, vaan enemmän tämmönen, että ehkä toteamus, että niin nää ei ole yhtä hauskoja reenejä, mutta sitten ne varmaan toimii paremmin tämän dietin kannalta, kun saadaan sitä rasvanpolttoa aikaa. Dietin lisäksi ehkä se haastavin mun tilanteeseen on ollut askelmäärät. Et mun on jotenkin tosi vaikea ollut saada niinku askelia tarpeen. Ja sit mulla on myöskin painoliivin kai nykyään kävelymatkoja, eli teen tämmöstä, mulla on 10 kiloa semmonen painoliivi,
teen silleen jonkun semmoinen 4 tonnia askelia. About 4 kilsaa, vähän ehkä päälle. Semmonen lenkki. 3-4 kilsaa, niin se yleensä riittää. Mut se on vähän tämmönen ehkä se on vähän semmonen, että yritän nyt nauttia tästä mahdollisimman paljon, vaikka tää onkin välillä vaikka perseestä. Että se dieetin se siisteys ja tämmönen tulee siitä, että sä teet vaikeita asioita. Tai vaikeiden niin kun, olojen kanssa asioita. Ja sä niin kun, pääset ylittämään niitä joka päivä periaatteessa, kun sä teet sen tietyn tavoitteen. Se voi miettiä kans osittain sitä, että niinku, kuinka moni pystyy tekemään näitä niinku normistikkaa, tämmösiä juttuja. Ja sit vielä siihen heität päälle se, että kuinka moni pystyy tekemään näitä, kun ne on nälissään tai väsyneitä tai muuta. Et se on se tulevaisuuden haaste, se nälkä. Et mä oon ymmärtänyt, että se voi hittaa aika kovaa varsinkin se 3 viikkoa ennen, tai niinku tää seuraava viikko varmaan tulee olla vähän semmonen ehkä kivuliaampi, olettaisin, koska se on se viimeinen näissä kunnon reeniviikko. Eli tässä on niinku tokavika treenit menoillaan tätä nykyistä ohjelmaa. Sen jälkeen en tiedä mitä coach on suunnitellut mulle vielä. Todennäköisesti vähän semmoista lepoa, pumppailua, tämmöistä vaan yleistä niinku palautumista, koska nyt mä oon ajanut aika lailla mun kropan aika koville tässä parin viimeisen viikon aikana, että huomaa, että mehut on aika lailla alkaa olemaan puristettu, niin nyt ei voi niinku rääkkää liian pitkälle kuitenkaan. 75 kiloa oli se tavoite lavalle. Et tietenkin jos päästään alle, niin varmaan parempi sen suhteen, että rasvaa vielä on jaloissa pääasiassa. Sinnehän se haaste tulee olemaan. Et juteltiin just sen kanssa, että isoin haaste tällä dietillä tulee olemaan mun jalat kautta perse. Että sieltä saadaan ne rasvat pois. Eli hän epäilee ainakin, että saadaanko säikeitä persiiseen tulemaan niinku esiin. Jos sä enää katsot ketä tahansa niinku olympiatason tai näiden hurjempien ja katsot niiden takamusta, niin niiden niinku, siellä on säikeitä ihan 100% ajasta. Ei ole yhtäkään olympiavoittajaa, jolla ei olisi ollut. Niin se tulee olemaan tämmönen vaikea. Varsinkin kun tää on mun eka dieetti, niin ekalla dietillä kroppa ei ole vielä tottunut päästään niistä rasvoista irti, koska se pelkää tällä hetkellä henkeensä edestä. Tai niin se on se haaste tässä, kun sä tappelet tavallaan sun omia biologisia tämmöisiä niin vaistoja vastaan, eli nälkää vastaan, tämmöistä niin muuta. Et se, kun kroppa haluaa, että sulla on rasvakerrosta, mutta bodaaja ei halua rasvakerrosta, niin sit se vähän niin tekee tämmöisen hauskan, tai en tiedä hauska, mutta haastavan ainakin kysymyksen tähän, että miten se sitten saadaan aikaan silleen, että sä et kuole ja muuta. Niin sit se on tämmöistä niin vähittäistä tiputtamista, vähittäistä niin kuin tämmöistä pudottelua ja kardion lisäämistä ja muuta. Ja sit kun se, miten sä estet, että sun kroppa ei ala sulattaa sun lihaksi, on se, että sä pidät ne aktiivisena ja silti pidät proteiiniä. Niin sit sun kroppa haluaa silti, että okei, meillä ei ole nyt syytä silti kuitenkaan kuihduttaa näitä lihaksia pois, koska me tarvitaan niitä ja muuta tämmöstä. Niin sit se tavallaan, tai ainakin tää on tää mun näkemys tästä. Mutta tietenkin mä oon hahmottanut sen silleen, että vähän niin kuin, että sä yrität huijata sun kroppaa, pudottaa ne rasvat pois. Niin kuin yrität sille jatkuvasti vakuuttaa, että juu, ruokaa on tulossa. Että älä ala nyt kuihduttaa lihaksia pois, älä ala tekee mitään tämmöisiä ongelmia, vaan nyt poltat vaan rasvaa ja muuta. Ja tähän asti se on toiminut. 20 kiloa on jo tiputettu päällä. Mä oon aika ylpeä siitä tällä hetkellä. Eli mä oon saanut tän niinku kuitenkin 170-180 päivää aikaan tän niinku mun rasvan pudotuksen. Se on näin iso painomäärä, niin siinä alkaa jo huomaamaan niinku kasvojen piirteistä. Ja monet on just sanonut mulle, että
mun posket on esimerkiksi irommat. Eli posket menee vähän niinku lommolle. Josta mä oon sinänsä kyllä tykännyt, että mä olin aika pullukka ehkä silleen niinku isoimmuissa bulkeilla. Mutta bulkissa on kyllä hyvät puolensa. Mä oon enemmän bulkki-ihminen, sanotaan näin. Eli mä tykkään haastaa itteni mieluummin, että mä syön paljon kuin liian vähän. Eli se on ollut tämmönen niinku oma tämmönen ehkä uusi asia, mitä mä oon nyt niinku oppinut. Et, niinku, kyllä mä oon oppinut tästä myöskin semmoiseen normidieettiin asioita, mitä mä tuun niinku nyt hyödyntää tulevaisuudessa. Esimerkiksi se just, että miten välttämättä kalorit ei ole niin se niinku tärkeä seurata. Siis joo, kalorit merkkaa se, että meneekö sun paino ylös vai alas, mutta mä oon tykännyt kyllä, nyt kun mä en oo seurannut kaloreita, vaan mä oon seurannut makroja, niin mä oon tykännyt kyllä siitä aika paljon. Et jotenkin se, että se miten se vaikuttaa sun päivään, niin kuin makrot. Niin kuin helppo, miten mä tykkään hahmottaa sitä, että kalorit määrittää, että meneekö sun paino ylös, alas vai pysyykö se samana. Makrot määrittää, millainen se sun kropan koostumus on. Et jos sä syöt pelkkää hiilaria, niin sit sulla ei ole lihaksia. Jos sä syöt pelkkää proteiinia, sulla ei välttämättä energiaa. Jos sä syöt pelkkää rasvaa, niin sit sulla ei välttämättä... energiaa varmaan sulla on, mutta lihaksia ja niin... Myöskin hormonit menee, jos sä et syö rasvaa ja muuta. Mutta niin. Niinku, ymmärrätte mitä meinaa. Eli se, että niinku huomaa sen, että miten se vaikuttaa konkreettisesti se, että esimerkiksi nyt kun mulla on korkeampi hiilari, korkeampi protskupäivä, korkeampi rasvapäiviä, niin sen vaikutuksen huomaa tosi konkreettisesti nyt, varsinkin kun ruokaa on vähän. Raamen on yksi tämmönen, että aina kun jos on varaa hiilareissa mulla, niin mä mieluiten pistän sen, koska sopat on niin kuin, ihan niin kuin kultaa arvokkaampaa niin kuin dietillä. Pitäisi opetella vaan tekee useampia soppia. Se on mulla haasteena. Mä en osaa tehdä muuta semmoista vähäkalorista soppaa. Kun mä en oikein tiedä miten maustaa semmonen liemi. Ja kun mä en tiedä onko liemikuutiot sitten kuin korkea kalori tai vähäkalorisia, niin se on vähän, että jos tiedätte jotain soppareseptejä, niin pistäkää kommentteihin, että sinne alas voi pistää mulle jotain vinkkiä. Kaikki apua aina on jees. Mun nyt lähdetään tekemään reeniä. Mulla on nyt synttärilahjaksi itselleni ostettuna tänään. Eli tänään on mun synttärit, jonka takia mä sain makroihin mahdotettu yhden Mars-patukan. Se tulee olemaan tämmönen pre-workout hiilari. Ja näillä mennään tänään selkäpään pumppia vedellessä. Nähdään reenin jälkeen ja joo.
semmonen reeni. Vähän lussuksi jäi, sanotaan näin, homma, et ei ollut mikään tämmönen erityisen hyvä reeni. Et en tiedä miksi. En todellakaan ymmärrä miksi. Pitäis kaikki tavallaan hommat, mitä mä vois mennä ns oikein, niin olis pitänyt mennä oikein. Mutta tämmöstä se välillä on. Se on vaan valitettava realiteetti, kun on kisadietillä, että moni reeni tulee menemään vähän silleen tyhjäksi. Ehkä silleen, se on se järkevä tapa sanoa. Mutta ei kai tässä nyt suurempia suunnitelmia muuta kuin vaan, että seuraavaksi olisi luvassa vähän raamenia, ai että. Ja sen jälkeen sitten sen jälkeen chillaamista ja sitten iltapala yömässä. Ei mitään kummosempaa. Mut mä käyn nyt kaupassa, hakeen kamat ja sitten syömään. Eli nyt vähän virhe tapahtui meikäläisellä, eli luulin, että pääsen pälkähästä niin sanotusti, mutta ei. Vähän aikataulut kusi ja muuta, mutta kello on nyt 9 kohta ja nyt pitäisi mennä tekemään vähän intervallia ja liivikävelyä ja no sit pientä posereeniä. Mä mietin, että samalla nyt kun sit saapuu paikalle, niin tekee pientä, että kattelee vähän vapaa-rutiinia tai muut läpi kerran ja tämmöstä pientä, semmonen vartti maksimissa ja sit pääsee kotiin syömään vähän protskurahkaa ja ehkä nukkuunkin sitten. Et ei tos niin tavallaan jännittävää tuoleen muuta kuin se, että mä nyt poljen ja kävelen, että siinä ei nyt kuvauksellisesti mitään niin ihmeellistä. Plus mulla alkaa tila loppua vähän puhelimessa tässä, että kun vielä ei oo kameraa käytössä, niin tulee vähän se vastaan. Morjes ja editointi Samuli tässä. Mä unohdin tehdä outron ja kuvata mitään sieltä salilta. Eli se vähän nyt meni sen aivosumun piikkiin, mutta niin tässä nyt ei siis tällä videolla ollut ihan liian paljon mitään tämmöistä erikoisempaa. Eli aika pitkälti istuttiin autossa ja höpöteltiin jotain, vähän salilla käytiin ja muuta, mutta tätä se elämä aika pitkälti on. Eli käyn töissä, vähän opiskelua, ruokaa ja salia. Tässä ei ole paljon enää jäljellä ja mä tuun kuvaan vielä lisää näitä, et ei sen suhteen ei tarvitse murehtia. Joo, että viimeistään nähdään se kisaviikolla viimeistään. Ja kiitos kun jaksoit katsoa näin pitkälle ja me nähdään ensi videossa. Morjes!